Ensinnä kysyisin sellaista, että miksi oikeus rahan luomiseen on annettu yksityisille pankeille eikä valtiolliselle keskuspankille? Oikeus rahan luomiseen? Nyt sä et tarkoita setelien painamista, jos tarkoitat jotain muuta. En seteleitä eikä kolikoita, vaan tarkoitan sitä, että saa tehdä voittoa. Ei vaan noin 97% kierrossa olevasta rahasta on yksityisten liikepankkien luomaa rahaa, eli liitteen pankkitilillä. Minkä takia yksityisellä pankeilla on oikeus rahan luomiseen, eikä valtiollisella keskuspankilla? Kyllähän keskuspankki luo, ne siis päättää, miten paljon rahaa on kierrossa. Ei päätä. Kyllä yksityinen pankkisektori tekee päätöksiä rahan luomisesta. No nyt meillä on kyllä vähän eri käsitys asioista. Et mä en oikein tiedä, missä meillä menee eri käsitys. Mä en ehkä ymmärrä nyt sit sun kysymystä hyvin, mutta että sun kysymykseen, mä en osaa vastata sun kysymykseen, koska mun käsityksen mukaan niin sun pankki päättää siitä, paljon rahaa on kierrossa. Minä kysyn toisen kysymyksen. Joo. Minkä takia valtiot lainaavat rahaa pankeilta ja maksavat siitä korkoa, kun valtio voisi itse luoda tarvitsemansa rahan? No se on juuri sen takia, että jos itse luo enemmän rahaa, niin se tuottaa inflaatiota niin edelleen. Ja sen takia tämä asema on annettu keskuspankeille itsenäisesti, jopa niin, että poliitikot eivät saa päättää. Se keskustelu tällä hetkellähän ehkä liikkuu siinä, että esimerkiksi kun otetaan Euroopan tilanteesta, että pitäisikö päättäjät saada enemmän vaikuttaa Euroopan keskuspankin tilanteeseen euron kohdalla. Ja taloustieteilijät sanoo, että on tärkeää, että se pankki on itsenäinen ja että se tehdään niin kuin niillä premisseillä, joista on yhteisesti sovittu, että ei vain korjata poliittisten päätösten puutteita, vaan että poliittiset päätöksentekijät pitää itse kantaa vastuu siitä, että taloutta hoidetaan niin, että ei tarvita. Mutta kriisitilanteessa tietenkin tällä hetkellä esimerkiksi niin on tärkeää, että Euroopan keskuspankki myöskin tukee kriisin ratkaisua. Kuitenkin niillä edellytyksiä, joita heillä on, se, että jokaisen täytyy myös kantaa se oma vastuu. Mutta luottamuksen takaisin saamiseksi markkinoilta, niin mielestäni se on tärkeä asia. Mainitsitte, että jos rahan määrä kasvaa, niin inflaatio lisääntyy. Mahdollisesti riippuen tilanteesta. Itse asiassa tämä niin sanottu rahakvantiteettiteoria, niin postkeynesiläiset taloustieteilijät on kyseenalaistanut. Mitkä taloustieteilijät? Anteeksi. Postkeynesiläiset. Postkeynesiläiset, okei. Ja koska mä en ole kuullutkaan postkeynesiläisistä. Koska tämä postkeynesiläinen näkemys on, että keskuspankkien ohjauskorot on se inflaatio, ei niinkään rahamäärän lisääntyminen. Niin, mutta että esimerkiksi tällä hetkellä niin ajatellaan, että sillä ei ole sellaista vaaraa, koska periaatteessa on vaara, että meillä on deflaatiota eikä inflaatiota, niin sen takia ajatellaan, että se ei aiheuttaa sitä. Se riippuu tietenkin tilanteesta ja olosuhteista, mutta tietenkin siinä on niin kuin, riippuu miten pitkälle mennään. Että äärimmäisyydessään tietenkin, jos painaa lisää rahaa, niin rahan arvo laskee. Mutta se riippuu muistakin olosuhteista. Siinä mielessä täytyy niin kuin miettiä se tasapaino tarkkaan. Niin monet uskovat. Niin monet uskot, joo. No, entä... Okei. Te väitätte, että te olette postkeynesiläisiä. Onko näin? Minä jos olen. mä ymmärrän, että sinä olet, mutta että koko tämä yhdistys. Kyllä se on. Aha, mielenkiintoista. Täytyy nyt vähän opiskella lisää. Kysyn vielä yhden. Yleensä uusliberalisteissa sanotaan, että ne on niin postkeynesiläisiä, mutta te olette päinvastaista. Uusliberalistit ovat pikemminkin klassisen taloustieteen kannattajia, ei niin, niin. Okei, joo. Sitten sellainen kysymys, että kuinka ratkaista kestävän kehityksen ongelma käyttämällä rahajärjestelmää, joka vaatii loputonta kasvua? Niin, uskon, että kestävän kehityksen ongelmat ja haasteet, ne ratkaistaan ennen kaikkea muuttamalla meidän käyttäytymistapoja, ei välttämättä rahalla. Mutta uskon myöskin, että se, että tyrehdytään koko ajan talouskasvun, se ei auta. Niissä maissa, joissa taloudella menee huonosti, niin yleensä on myös ongelmia ratkaista ympäristökysymyksiä, joten tässä täytyy miettiä, että millaista kasvua me haetaan. Ja mielestäni se on erittäin mielenkiintoinen esimerkiksi YK:n ympäristöjärjestön raportti, UNEPin raportti, jossa osoitetaan, että ohjaamalla talouskasvua ja investointia vihreään talouteen, niin voidaan esimerkiksi ratkaista paljon ympäristöongelmista, esimerkiksi ilmastonmuutokseen liittyvät päästöjen vähentäminen,
ihmisten tarpeet ja silti vielä pitää talouskasvukin elossa ja työpaikkoja. Ja itse asiassa jos ajattelee, että kyllähän meillä niin kuin moni yritykset, esimerkiksi jotka rakentaa, täällä Suomessakin suunnitellaan näitä passiivitaloja, nollataloja, jotka käyttää hyvin vähän energiaa, niin kyllähän se luo paljon luotu työpaikkoja sillä, että on luotu tällaista vihreitä talouskasvua. Kysyn vielä lyhyesti, että miten uudistaisitte raha- ja pankkijärjestelmää? No siis minulla itse asiassa, jos tarvitaan Eurooppaa, niin uskon kyllä siihen, että me tarvitaan enemmän kontrollia, myöskin eurooppalaista kontrollia niin, että emme joutuisi tällaiseen tilanteeseen, jossa itse asiassa pankit ovat aika holtittomasti oman edun tavoittelemiseksi lainanneet rahaa. Mutta sen lisäksi tietenkin, jos katsoo ihan Suomea, niin itse asiassa meillä on Suomessakin tilanne, jossa itse asiassa ihmisiä ei kohdella yhdenvertaisesti, joka nyt ehkä ei liity tähän sinun asiaasi, mutta jota itse olen vähemmistövaltuutettuna joutunut kohtaamaan, että jotkut ihmiset esimerkiksi ei saa avata edes pankkitiliä sen takia, että heillä ja esimerkiksi he ovat ulkomaalaistaustaisia, vaikka heillä olisi paperit kunnossa. Ja tämä on tietenkin asia, jota meidän pitää myöskin päättäjinä ja finanssivalvonnan pitää jollain tavalla ratkaista. Ei voi olla mahdollista Suomessa, että jotkut ihmiset eivät. Tänään pankkipalvelut on niin kuin edellytys kaikelle toiminnalle ja työnteolle, että ei voi ajatella, että pankit voisi sulkea jotkut ihmiset sen puolelle. Kiitän haastattelusta. Kiitoksia. Suosittelen tutustumaan. Täytyy tutustua. Joo. Talousdemokratia.fi. Mä tutustun. Ihan mielenkiintoista. Kiitoksia.